RT-kustannuslaskennan perusnäkymät. Etusivulla näkyy kansiot, mallihankkeet ja omat hankkeet. Mallihankekansiossa on valmiita hankkeita, jotka voidaan monistaa omiksi hankkeiksi. Kaikki uudet luodut hankkeet tulevat omat kansioon, joihin voidaan lisätä myös omia uusia kansioita. Laskelmat ja kansiot voidaan järjestellä raahaamalla niitä kansiosta toiseen. RT-kustannuslaskentaohjelman valmiit mallirakenteet ja hinnasto saadaan näkyviin näkymävalikosta. Rakenteet ja hinnasto aukeavat sivun alalaitaan. Rakenteet ja hinnasto näkymää voidaan muokata pienennä painikkeella. Hankesivulta pääsee laskelmiin hankkeen nimeä klikkaamalla. Laskelmasivulla näkyy hankkeen kokonaiskustannukset, hankkeessa olevat laskelmat ja laskelman nuolinäppäintä painamalla laskelmassa olevat rakenteet. Rakenteen sisälle pääsee myös nuolipainikkeesta. Laskelmasivulla näkyy myös rakenteet ja hinnasto, kuten hankesivulla. Hankesivulle pääsee takaisin hankkeet painikkeella. RT-kustannuslaskennan etusivulla hallinnoidaan hankkeita. Hanke voidaan kopioida mallihankkeista mallihankkeen rivin lopussa olevan toimintokuvakkeen avulla. Tai hanke voidaan aloittaa puhtaalta pöydältä luomalla uusi hanke painikkeen avulla. Täytetään avautuvaan ikkunaan hankkeen tiedot, hankkeen laajuus ja työn hintaan vaikuttava aluekerroin sekä työmenekkiin vaikuttava vaikeuskerroin. Jos organisaatiossa on useita RT-kustannuslaskennan käyttäjiä, voidaan hanke laittaa näkyviin muille käyttäjille. Tallenna painikkeella hanke tallentuu RT-kustannuslaskentaan. Itse hankkeen laskelmaan pääsee klikkaamalla hankkeen nimeä ja hankkeen tietoja voi muokata vielä toimintokuvakkeen avulla. RT-kustannuslaskennassa on valmiita mallirakenteita ja hinnasto. Ne saat näkyviin sivun ylälaidassa näkymätekstiä klikkaamalla. Rakenteet avautuvat sivun alalaitaan omaan ikkunaan ja Etsit-toiminnolla voit hakea kirjastosta valmiita rakenteita. Kirjaston rakenteita ei voi muokata, mutta ne voidaan monistaa omiksi rakenteiksi monista painikkeen avulla. Monistettua rakennetta pääsee muokkaamaan rivin lopussa olevan toimintokuvakkeen avulla. Rakenteen nimi voidaan vaihtaa ja rakenteeseen lisätty kuvaus voidaan myös kirjoittaa uudestaan. RT-kustannuslaskentaohjelman rakenne sisältää paketteja, eli rakenne avaamalla nähdään puurakenteisen ulkoseinän sisältämät paketit. Paketit on lueteltu ulkopinnasta sisäpintaan, julkisivumaalauksesta, ulkoverhouksesta sisäpuolen laatoitukseen asti.
Paketti sisältää panoksia, eli materiaaleja sekä työtä. Materiaalimenekki ja työmenekki näkyy rivillä, yksikköhinta ja kustannus per rakenteen yksikkö. Rakennekirjastossa ei ole käytössä vaikeuskerrointa, aluekerrointa ja sotukerrointa. Ne näkyvät vain laskelmissa. Panoksia pääset muokkaamaan toimintokuvakkeen avulla. Panoksen nimet, menekit, määrät ovat kaikki muokattavissa. RT-kustannuslaskennan valmiit mallirakenteet ja itse muokatut rakenteet erottaa väristä. Omat rakenteet ja paketit, panokset ovat vihreällä pohjavärillä. Kirjastossa näkyvät rakenteet voidaan valita omistajatoiminnan avulla, jolloin vain omat klikkaamalla näkyy pelkästään itse muokatut rakenteet, paketit, panokset. Samoin vain kirjastotoiminnolla näkyy ohjelmassa olevat valmiit rakenteet. RT-kustannuslaskennan hinnasto saadaan näkyviin näkymäpalikosta hinnastoa klikkaamalla. Hinnasto aukeaa sivun alalaitaan, jolloin nähdään RT-kustannuslaskennan valmiit hinnat valkealla pohjalla ja itse muokatut hinnat eli panokset vihreällä pohjalla. Valikoista voidaan valita näkyviin vain kirjaston omat hinnat tai omat hinnat ja toiminnolla voidaan etsiä tarvittavia panoksia. Valmiita panoksia ei pääse muokkaamaan, mutta ne voidaan monista painikkeella monistaa, jolloin niiden nimeä ja hintaa voidaan muokata. Hankkeen luominen RT-kustannuslaskentaan valmiita mallihankkeita käyttämällä. Valitaan omaa kohdetta vastaava mallihanke. Monistetaan se rivin perässä olevalla toimintokuvakkeella. Hanke kopioituu valikon loppupäähän, josta sitä päästään muokkaamaan toimintokuvakkeella. Vaihdetaan hankkeelle oman hankkeen tiedot. Mahdollisesti laajuustieto ja aluekertoimet. Hankesivulla täytetyt aluekertoimet eivät muuta laskelmassa olevien kertoimien määrää. Kertoimet tulee jokaiseen laskelmaan käydä erikseen muuttamassa. Hankesivulla vaihdetut kertoimet tulevat vain uusille laskelmille. Monistettua mallihanketta pääsee muokkaamaan hankkeen nimeä klikkaamalla. Avautuvassa ikkunassa näkyy mallihankkeen laskelmat ja laskelmien kertoimet voidaan kaikki laittaa näkyviin näytä kaikki toiminnolla. Hankesivulla muutetut kertoimet eivät vaihda jo olemassa olevien laskelmien kertoimia, vaan ne tulee käydä laskelmakohtaisesti vaihtamassa. Piilotetaan kertoimet ja avataan yhden laskelman rakenteet. Rakenteiden määrät tarkistetaan ja muutetaan vastaamaan oman kohteen määriä. Maanrakennustöiden laskelmaan muokataan piirustuksista pohjatutkimuksesta lasketut määrät ja vaihdetaan laskelmien ja rakenteiden nimet vastaamaan omaa kohdetta.
Laskelman rakenteet vaihdetaan oman kohteen rakenteeksi toimintopainikkeen avulla. Etsit toiminnolla etsitään paremmin omaa kohdetta vastaava rappaus ja vaihda painikkeella saadaan rakenne vaihdettua. Määrä tarkistetaan piirustuksista. Rakenteen sisältöä pääsee tarkastelemaan nuolipainikkeesta. Laskelmassa voidaan materiaalimenekkejä, yksikköä ja yksikköhintoja muokata suoraan ilman toimintopainiketta. Laskelmaan muutettu hinta voidaan palauttaa ottamalla muutettu hinta pois, jolloin alkuperäinen RT-kustannuslaskennan hinnaston hinta palautuu takaisin. Samoin menetellään menekin kanssa. Laskelmien luominen RT-kustannuslaskennan hankkeeseen. Klikataan hankkeen nimeä, jolloin avautuu laskelman sivu, jossa ei näy vielä yhtään laskelmaa. Uusi laskelma painikkeella voidaan lisätä haluttu määrä laskelmia, esimerkiksi urakoittain, laatoitus, vesieristys, miten hanke halutaankaan jakaa. Kirjoitetaan avautuvassa ikkunassa kysytyt tiedot ja tarkastetaan hankkeen kertoimet, jos ne halutaan muuttaa laskelmakohtaisesti. Laskelma on tyhjä, eli siinä ei ole yhtään rakennetta ja niitä voidaan lisätä rivin lopussa olevasta toimintokuvakkeesta. Avautuvasta lisärakenneikkunasta voidaan valita yksi tai Ctrl-näppäimen avulla useampi rakenne, jotka halutaan siirtää laskelmaan. Lisärakennetoiminnolla valitut rakenteet siirtyvät laskelmaan. Sen jälkeen lisätään piirustuksista laskettu määrä. Rakenteita voidaan lisätä myös raahaamalla rakennekirjastosta. Rakennekirjastosta valitaan haluttu rakenne ja hiiren näppäintä painamalla ja pitämällä pohjassa rakenne raahataan halutun laskelman päälle. Hiiren näppäin vapauttamalla rakenne tulee laskelmaan ja taas lisätään rakenteelle piirustuksista laskettu määrä. Raporttien tekeminen RT-kustannuslaskennassa. Hankesivulta mennään laskelmaan hankkeen nimeä klikkaamalla. Raportti luodaan raporttipainikkeella. Avautuvassa ikkunassa valitaan tulostettavat laskelmat. Hiirellä klikkaamalla ja Ctrl-painikkeella voidaan valita useampi laskelma tulosteeseen. Ikkunan alalaidasta valitaan haluttu tulostuksen tarkkuustaso, joko rakenteet, pakettien tai panosten tasolla. Tulosteeseen saadaan myös rakenteen selitteet ja hankkeen kertoimet näkyviin halutessa. Luo raportti -painikkeella saadaan raportti näkyviin, jolloin hankkeen nimi ja tulostettavat laskelmat näkyvät sivun ylälaidassa. Kustannuksiin on laskettu vain valitut laskelmat, ei koko hankkeen kustannuksia, jos kaikkia laskelmia ei ole valittu. Rakenteen muokkaaminen RT-kustannuslaskennassa.
Laskelmasivulla klikataan muokattava rakenne auki nuolipainikkeella, jolloin voidaan vaihtaa paketteja omaa rakennetta vastaavaksi. Pakettirivin toimintopainikkeella vaihdetaan paketti. Klikataan haluttu paketti aktiiviseksi ja painetaan vaihda painiketta. Tähän on muokattu valmista rakennetta omaa kohdetta vastaavaksi. Tai jos kirjastosta ei löydy valmista pakettia, voidaan paketin sisältöä muokata suoraan laskelmassa. Pakettia voidaan muokata avaamalla paketti nuolipainikkeella, muokkaamalla materiaalien menekkiä suoraan menekkiruutuun, yksikköä ja yksikköhintaa voidaan myös muokata, sekä työmenekkiä ja työn hintaa. Jos laskelmalle on merkattu hankepalveluprosentti, näkyy prosentilla korotettu hinta omassa sarakkeessa. Rivin lopussa yhteensä rivillä näkyy summa, mikä on paketin kustannus rakenteen yksikköä kohden.